Morjes, täällä kokoomusristeilijöillä löytyy tuttua porukkaa. Täällä on Petri Sarvamaa ja Maria Pekkala. Mitäs, Maria, onko ehdolla Helsingissä? Olen ehdokkaana. Petri, mitäs tykkäät Marjasta? Tuleeko Marjasta hyvä kaupunginvaltuutettu? Marjasta tulisi ehdottomasti hyvä kaupunginvaltuutettu. Meillä kokoomuksen listalla ei oikeastaan olekaan sellaisia henkilöitä, joista ei tulisi, mutta Marjasta tulisi erityisen hyvä kaupunginvaltuutettu. No, kiitos. Mikäs Maria sulle on, niin kun sä, terveys oli sulle aika tärkeä juttu, eikö vaan? No, yksi tärkeimmistä tietysti, että se pohjaa sitten, antaa pohjaa kaikelle toiminnalle, mitä ihminen sitten arjessaan niin kuin voi muuten ajatella tekevänsä. Että ilman terveyttä on vaikea nauttia kulttuurista ja näin, mutta toisaalta esimerkiksi kulttuuri voi sitä tukea sitä terveyttä, että asiat ei ole toisiaan poissulkeviakaan. Asia selvä. Ja Maria, mikä sun ehdokasnumero oli? 246. 246, Maria Pekkala, Helsinki.